Voisin mä katsoa jonkun kauhuleffan. Hei, nyt tien. Mä kutsun Emilin ja Emman meille. Mä voin katsoa niiden kanssa, sit mua ei pelota. Sillä mä en haluis katsoa yksin. Milloin ne tulee? Mä oon ottanut varmaan tässä puoli tuntia. Siinähän te ootte. Mikä teille kesti? No kun meidän piti syödä ruoka. Okei. Toi on pelottava kohtaus. Mut hei, tämähän on pelkkä elokuva. Niin. Niinpä. Heippa. Maido. Hei, ulos sisko. Ai niin. Mä sovin tänään tonten Lintan kanssa, että me voitais olla kahdestaan. No mä kutsun sen tänne, sit mulla ei ole ainakaan tylsää. Muuten, sitä ennen mun pitää valmistella tää. Nyt on soitettu ja valmistellut. Koka paikka. Mikä kestää? Kuulin koputusta. Hän varmaan tuli jo. Oho, rusetkin tippui. No voi, ei se kai haittaa. Avataan ovi. Tule vaan sisään. Mitä tehdään? En tiedä. Mikä sun takana on?